Uuden käyttäjän pääset lisäämään klikkaamalla palvelun etusivulta löytyvää Lisää uusi käyttäjä -linkkiä. Käyttäjää lisättäessä palvelu pyytää sinulta uuden käyttäjän perustiedot. Etunimi, sukunimi ja käyttäjärooli ovat pakollisia tietoja. Tavallisen käyttäjän käyttäjärooli on loppukäyttäjä. Palvelun hallintakäyttäjille valitaan yleensä rooliksi pääkäyttäjä. Tarvittaessa voit antaa käyttäjälle myös Soneran palvelunumeroiden raportoinnin katseluoikeudet rastittamalla Report Manager-valinnan. Jos luomasi käyttäjä tarvitsee käyttöoikeudet SIT Manageriin, valitse kohta Lisää käyttäjä Surf Manageriin. Valitse sen jälkeen käyttäjälle haluamasi käyttäjätunnus ja salasana. Surf Managerin käyttäjärooliksi on valittu oletuksena käyttäjä, eikä sitä tarvitse muuttaa. Jos et halua käyttäjälle SIT Managerin käyttöoikeuksia, valitse kohta Älä lisää käyttäjää Surf Manageriin. Muista lopuksi tallentaa uuden käyttäjän tiedot painamalla Tallenna -painiketta.